Terve kaikille, Dystä täällä uuden Speedart-kommentarin parissa. Tällä kertaa vuorossa tämän futuristinen rynnäkkökivääri. Tässä on aluksi hahmottelua, jonka mä tein mun piirtopöydällä. Eli mulla on piirtopöytänä käytössä Wacom Bamboo Pen and Touch. A4 kokoinen, eikö A5 kokoinen. Erittäin laadukas, niin halvaksi. Suosittelen kaikille piirtopöydän hankkimista harkitseville, jos ei ole ihan kauheasti rahaa käyttää siihen. Eli tämä on tällainen Mass Effect-henkinen rynnäkkökivääri plasma-ase mikäli. Mutta ei siitä kauheasti sen enempää. Te näette kyllä tuosta ruudulta, mitä tapahtuu. Mutta mä haluaisin puhua nyt ylipäätänsä näistä muutoksista, mitä mulla on tässä tapahtunut. Eli olen nyt muuttanut Espooseen, tosi vaan kesäksi, mutta kuitenkin. Eli mulla on käytössä huomattavasti parempi internetyhteys kuin aikaisemmin, jonka takia näiden videoiden uploadaaminen on huomattavasti nopeampaa, mutta se ei suoraan tarkoita sitä, että mä tekisin enemmän videoita, koska mä en ole vaan kesälomalla täällä, vaan mä teen myös töitä. Ja näiden videoiden tekeminen on sitten sellaista satunnaista, milloin on aikaa, milloin jaksaa, milloin ehtii ylipäätänsä tehdä mitään. Mutta sitten kun mä nyt alan näitä taas tekemään, tai eihin tehdä, niin mulla on uusi idea, tai tällainen sarja, koska mä oon nyt hakenut opiskelemaan 3D-visualisointia ja animointia ja haluan panostaa 3D:hen, niin mä aion tässä tulevaisuudessa tai keskittyä enemmän 3D-mallintamiseen. Ja mä haluaisinkin teiltä ideoita, mitä mä mallinnan. Eli tästä voisi tässä sen hauskan sarjan, jossa tuonne kommentteihin saa ehdotella erilaisia esineitä, asioita, ja sitten niistä voi tykätä, jos joku muu on laittanut sellaisen, minkä itse haluaisi nähdä. Ja ne saa olla vähän haastavampiakin, ei tarvi olla joku kynä tai tällainen yksinkertainen juttu, koska mä haluan tosiaankin opetella ja oppia uusia asioita ja parantaa osaamistani tulevaisuutta varten. Eli siis tuonne kommentteihin, tai saa tietty laittaa yksityisviestilläkin, jos haluaa, mutta kaikkein helpoin on, että laittaa tuonne kommentteihin alas, että mitä esineitä, asioita te haluaisitte, että mä mallinnan. Ja sitten tästä videosta, mikä nyt pyörii taustalla, niin mä oon nyt siirtynyt hahmottelusta toteutusvaiheeseen, jonka mä tein Photoshopin muodoilla. Ja mitäköhän muuta siinä olisi, noin värit on aika hirveet tällä hetkellä, mutta ne ei tule jäämään tollaseksi, koska ne on vaan placeholdereita. Mutta tosissaan olisi tosi kiva, jos ehdottelisitte jotain mielenkiintoista, koska itsellä on tosi usein sellainen tyhjä pää siinä vaiheessa, kun pitäisi alkaa tekemään jotain. Ja mä voisin keksiä siihen jotain sellaista, että se, jonka ehdotus voittaa, niin saisi jotain, mahdollisesti voittaisi jotain hienoa, jotta tästä tulisi vähän mielenkiintoisempi. Mä voisin vähintään laittaa sen kanavaa näkyville ja mainita sen, että kenen ehdotus voitti, tai voitti ja voitti, mikä niistä toteutetaan. Eli mä toteuttaisin niistä tietysti sen, mikä on suosituin, tai jos joku niistä olisi mun mielestä todella mielenkiintoinen. Mutta joo, tässä on vielä jonkin verran tätä videota jäljellä, ja mulla ei ole mitään aihetta tähän enää. Elikkä ei tässä muuta. Jättäkää niitä viestejä, kommentteja tuohon alas.
Moro.